Terve. Olen siis päättänyt, että olen ehdokkaana sekä ensi vuoden Euroopan parlamentin vaaleissa että seuraavan vuoden eduskuntavaaleissa. Nämä kahdet tulevat vaalit ovat äärimmäisen tärkeät Suomen tulevaisuuden kannalta. Keskustan täytyy nousta jälleen Suomen hallituspolitiikan johtoon. Jos me menestymme hyvin Eurooppa-vaaleissa, jos meistä tulee eurovaalien suurin puolue, niin silloin me luomme hyvää pohjaa myöskin menestykselle eduskuntavaaleissa. Haluan olla näissä kahdessa projektissa täysin voimin mukana. Ilmoitin ehdokkuudestani ennen muuta Britannian pääministerin David Cameronin pitämän linjapuheen innoittamana. Olin jo aikaisemmin kyllä harkinnut tämän kaltaista ratkaisua, mutta lopullinen virike tuli tästä Cameronin esiintymisestä. Hän laukaisi liikkeelle Euroopan tulevaisuutta koskevan keskustelun. Se on äärimmäisen tärkeää myös Suomen tulevaisuutta ajatellen. Euroopan unionissa on ollut meneillään kehitys kohti liittovaltiota. Se on tehtyjen perussopimusten lopullisena tavoitteena ja tämän kehityksen kärkenä on euroalue. Sen talouskriisi on jo synnyttänyt vaatimuksia, että euroalueelle täytyy rakentaa erilliset valtiolliset rakenteet, oma talouspolitiikka, oma valtiovarainministeri ja päätöksentekojärjestelmä, joka on entistä ylikansallisempi. Tämä kehitys tulee väistämättä vaikuttamaan jokaisen Euroopan unionin jäsenmaan tulevaisuuteen. Tämä oli myös David Cameronin puheen lähtökohta. Perussopimuksia todennäköisesti muutetaan niin, että saadaan nämä euroalueen uudet järjestelyt toteutetuiksi, ja näillä muutoksilla on syvälle käyvä vaikutus myös niihin maihin, jotka eivät ole mukana euroalueessa. David Cameron hahmotteli sellaista Euroopan unionia, joka on nykyistä hajautetumpi, valtaa enemmän jäsenvaltioilla, nykyistä kilpailukykyisempi, nykyistä demokraattisempi, joustavampi ja reilumpi kaikkien mukana olevien maiden kannalta. Näiden periaatteiden pohjalle tämä uudistustyö on rakennettava. Meidän suomalaisten täytyy olla mukana ottamassa kantaa siihen, hyväksymmekö me unionin jakautumisen tällaiseen liittovaltioytimeen ja laajempaan unioniin, jossa jäsenmailla on enemmän itsenäisyyttä. Ja toisaalta me joudumme lopulta ratkaisemaan, kummassa on Suomen paikka. Meidäthän vietiin osaksi euroaluetta ainoana Pohjoismaana ja vieläpä niin, että asiasta ei järjestetty kansanäänestystä, ei ollut edes lakiehdotusta eduskunnalle, vaan ainoastaan tiedonanto. Kokoomus ja sosiaalidemokraatit, Sauli Niinistö ja Paavo Lipponen tätä ajoivat ja saivat tahtonsa toteutetuksi. Nyt me olemme selvästi nähneet, mitä ongelmia meille on ollut siitä, että olemme mukana tässä euroalueessa. Jatkossa saattaa avautua sellainen tilanne, jossa me voimme vielä irrottautua tästä euroalueesta ja palauttaa itsellemme enemmän itsenäisyyttä ja tällä tavalla rakentaa kansallemme parempaa tulevaisuutta. Tältä pohjalta minun mielestäni tätä tulevaa neuvotteluprosessia on käytävä ja toivon, että me saamme Suomessa aikaan avoimen, rehdin keskustelun siitä, onko tämä se tulevaisuus, johon me haluamme Eurooppaa kehittää ja onko tämä se asema, jonka me Suomelle haluamme. Meillähän on suuri mahdollisuus siihen, että päästään uudelleen tiivistämään pohjoismaista yhteistyötä. Ja voi olla, että nämä muutokset Euroopan unionissa tulevat avaamaan jälleen mahdollisuuden juuri tällaiseen kehitykseen. Pohjolan yhteisö olisi meille paras kansainvälisen yhteistyön ja yhdentymisen muoto.
toivon, että me voimme siihen suuntaan Eurooppaa kehittää, että tämä Pohjolan vaihtoehto jälleen nousee esille. Ei muuta kuin käydään keskustelemaan ja ryhdytään vähitellen rakentelemaan vaalikampanjaa. Tukijoukkoja tarvitaan ja hyvät kampanjat tarvitaan, että saadaan eurovaaleissa hyvä tulos.